Roma, Jere Kyt, Rati Silander. Ja ensimmäisenä häkkiin tosiaan GB Gymin Kati Silander. Oikeutta häkissä jakaa vankkumattomalla kokemuksella Sinimarja Heikkinen. Ja Silanderilla kulmassa Anto Kuivonen. Sitten Käkelellä Jaakko Dahlbacka. Ja vielä erityisen suuri kiitos Jaakko Dahlbackalle mikrofonin lainasta. Tosiaan oma täysin vastaava mikrofoni meille hajosi ja sitten mentiin ilman ääniä, mutta nyt on saatu Jaakolta mikrofonin lainaa ja se on hieno juttu. Ja kyllä on raaka paikka aloittaa. Maarit Käkelällä. Katsotaan miten Käkelä suoriutuu Silanderin prässistä. Ottelu on valmis alkamaan. Sitten mennään. Silanderilla siniset teippaukset, Käkelällä punaiset. Silanderilla hyvä potku heti alkuun. Käkelä nostaa polven sinne pakkiin. Ja lyö hyvin sieltä. Käkelä kuittaa Silanderin ohimenneen potkun. Ja Silander nostaa sinne yläreiteen. Ja osuu painavasti takakädellään. Nyt osuu Silander useasti. Mutta Käkelä ei lähde peruuttelemaan, vaan edelleen jatkaa eteenpäin, hyvä liike. Sitten hetki mittaillaan ja Silander nostaa sinne kirvespotku ja Käkelä lähtee kippaamaan. Ja päätyykö sivuun, ei pääse sivuun, vaan Silander hetkellisesti palauttaa gardin puolelle tilannetta, mutta nyt on Käkelällä sitten mahdollisuus rankaista sinne. Päästää Silanderin nousemaan ylös. Silander jälleen vasarapotkulla, ja korjaa kirvespotkulla. Ja työkalupakki sekaisin täällä selostaman puolella, mutta se on aivan normaalia. Ja Käkelältä hyvin. Takakäsi ja polvi nousee jälleen. Painavilla potkuilla tulee kyllä nyt Käkelä. Sitten Silander pääsee siihen ja Käkelä lentää hanurille, mutta Silander päätyy myös mattoon ja jälleen ovat ottelijat pystyssä. Käkelä lähtee hakemaan kampilla. Silander blokkaa hyvin lantiolle laittamalla käden. Ja mä Käkelä yrittää nostaa polvia sinne pakkiin. Sitten ottelijat erilleen ja Silanderilla jälleen taas yläpotku. Sitten hetki mittailla. Tässä onkin menty melkoisella tempolla heti alusta asti ja paljon potkuja, ne kyllä syö tankista mehuja. Silander osuu hyvin Käkelän tulessa eteen. Molemmat ottelijat osuvat kyllä todella painavasti. Hyvä, Käkelältä takakäsi ja Silander kontraa sitten 1-2. Ja Silander nostaa osumaan sinne ulkoreiteen. Nyt saa Käkelä otteen Silanderin jalasta, mutta ei saa kipattua Silanderia siitä. Se tilaisuus lipuu sormista. Ja Käkelällä vahva nosto vielä, sinne useampi polvi. Silander kauhoo, mutta tällä kertaa Käkelä onnistuu väistämään. Ja vielä aivan erä loppuu Käkelältä, hyvä jabi. Sehän on ihan tosissaan. Joo. Kyllä tosiaan tässä voisi sanoa, että jätkä löi oikeesti, mutta naisethan siellä on kyseessä. Mut mahtavaa tekemistä molemmilta naisilta. Volyymia ei todellakaan puuttunut tästä erästä. Et siinä ei paljon kateltu, vaan mentiin.
mielenkiintoista nähdä, että minkälainen adrenaliini dumppi tää on Käkelälle tää ensimmäinen erä, koska tosiaan ensimmäistä kertaa vapaaotteluhäkissä ollaan. Voi olla aika kova paikka siinä mielessä, että sykkeet on varmaan aika tapissa jo ennen kuin alkaa itse toiminta. Mutta aika rauhalliselta näyttää Käkelä. Silander nostetaan myös tuoliltaan, tai siis hän nousee tuoliltaan. Ja toinen erä on valmiina alkamaan. Sitten mennään. Silanderilta nosto sinne kylkeen. Korjaa Käkelältä. Sitten mennään. Ja nyt on kyllä kaikki pelissä noissa iskuissa. Erittäin hyvä takakäsi suoraan leukaan Käkelältä. Ja etukäsi toimii. Käkelä ehkä vähän ulottuvamman näköinen ottelija. Silanderi tulee eteenpäin ja nostaa jälleen. Oi, Käkelä lähtee aika matalaan alas vientiin, mutta saa sen perille, kunnes Silander pääsee vähän sproolaamaan siihen ikään kuin. Ja nyt on Silander kääntää itse siihen päälle ja mounttiin. Nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä Käkelän jujutsuopit lähtee siltaamaan ja sitoo toisen käden hyvin. Siltaa vahvasti, Silander meinaa lähteä siitä päältä pois, mutta vielä on töitä tehtävänä Käkelällä. Ja nyt siinä olisi Silanderilla itse asiassa käsilukon paikka, jos siirtäisi painoa. Käkelä onnistuu kääntämään Silanderin ja nyt itse päälle. Tää on kyllä todellinen tahtojen taisto. Molemmat ottelijat hyökkäävät aktiivisesti. Vuorotellen tulee osumia koteloon kummallekin. Nyt Silander onnistuu olemaan etäisyydellä niin, että Käkelä ei osu. Painavia on kyllä osumat molemmilla ja ei paljon suojauksessa osuvia ole, vaan ne on kaikki nenässä tai leuassa. Sitten potkitaan vuorotellen ja Käkelä nostaa sinne sisäreiteen, jabi naamaan, Silander lyö kroppaan. Uskomaton volyymi on kyllä tässä ottelussa. Käsittämätön määrä osumia perille molemmille. Saattaa olla, että huomenna voi olla paikallaan keittolounas. Kyllä ei voi ainakaan tahtotilan puutteesta näitä naisia syyttää. Yhtään taka-askelta ei oteta. Aivan käsittämätön ottelu käynnissä. Mitäs siellä kotikatsomoissa tykätään tästä? Onko riittävästi iskuvolyymia? Entä mitä mieltä olette pisteytyksestä? Kenelle pitäisi toinen erä antaa? Silander siis sinisen kulman ottelija ja Käkelä punaisen kulman ottelija. Ja Helsingin herruudesta on tämä kamppailu. GB10 vastaan Luke Marshall Arts. Just Bleed. No on kyllä Just Bleed -henkinen matsi. Hyvä nosto sieltä chatin puolelta Hedmanilta. Ja Käkelä avaa 1-2 yhdistelmällä. Ja polvia pakkii 3-4-5. Mutta Silander ei ole moksikkaa, vaan tulee eteenpäin.
Ja tarjoilee takakättä sinne leuan perään. Nyt osuu käkellä hyvin Javilla ja Silander vastaa kyllä painavilla osumilla. Ja Silanderi kannustusjoukosta huudetaan, että kohta menee poikki. Mutta se jää nähtäväksi. Toistaiseksi ei kyllä sellaisia merkkejä ole. Nyt on Silanderilla vähän ehkä parempi volyymi tällä hetkellä. Sieltä osuu Käkelä vastaan, nyt lähtee itse hyökkäämään. Ja Silander vastaa ihan samalla tavalla. Väitän, että nyt on kyse siitä, että kumpi haluaa enemmän voittaa tämän ottelun. Mennään aivan limitillä koko ajan. Ja Käkelä nostaa polvea sinne ja lähteekö hakemaan. Silander menee mattoon, Käkelä hakee sivukontrolliin, päätyy kuitenkin halfguardiin. Ja Käkelä yrittää naputella siitä päältä osumaan Silanderin leukaan. Mutta Silander blokkaa hyvin vasemmalla kädellään Käkelän lyöntien voiman. Ja pääseekö Käkelä sieltä ylittämään? Ei pääse. Silander blokkaa vielä etenemisen. Nyt on lähellä jo. Ja Käkelä naputtelee lyhyitä hammerfistejä tonne sivulle. Ja Silander sitoo Käkelän liikettä hyvin. Nyt vaikuttaa sille, että Silanderille ei oikein ole eväitä, että millä nousta tuolta ylös. Tai sitten ei ole voimia tällä hetkellä, se on myös hyvin mahdollista. Mennään kuitenkin ihan ottelun loppuhetkiä. Käkelä yrittää edelleen päästä ohi siitä halfguardista, mutta Silander sitoo hyvin jaloillaan. Olipahan melkoinen taistelu tässä Suomen mestaruudesta. Selostamon puolelta en kyllä osaa sanoa, että kummalle tää menee. Joo, se voi olla, että näkkileipä ei ole huominen lounasvalinta kummallakaan naisella. Sen verran monta osumaa puoli ja toisin vaihdettiin. Molemmat vaikuttavat olevan aika hyvissä sielu- ja ruumiin voimissa siitä huolimatta, että siellä Käkelä rupeaa tanssahtelemaan. Sitten on totuuden hetki. Niin, ottelu. Hyvä ottelu. Suomen mestaruuden nimiinsä tässä ottelussa vie. Ottelun voittaja, hajaääni tuomiolla. Punainen kulma. Maarit Käkelä. Loop Martial Arts. Ja kyllä näkee naamasta, että siinä on kaikki annettu. On aika turvoksissa Käkelän naama, varsinkin oikea silmä alta. Uskomattomia sotureita nämä naiset. Ja Silanderille sitten silveriä kaulaa. Hieno ottelu myös Silanderilta. Ja Suomen mestaruus. Maari Käkelä. Huhhuh, mikä ottelu. Siis tuossa oli varmaan useampi sata lyöntiä per ottelija perille menneitä. Joo, siis pakko sanoa, että tuolla oli tuossa kuvaamassa
Stille ja tästä matsista niin tuli ihan hiki siellä kuvia ottaessa. Aika huikeeta myllyä. Nyt jos sieltä kellään on laittaa yhtä tai kahta jaksuhalia tänne, niin olisi kyllä paikallaan. Joo, seuraavaksi.